No niin, meillä on täällä 2 kuumaa alfa-urosta vääntämässä kättä. Normaalistihan tää on tää miehustesti tälle, että yritetään niinku saada nainen itselle ja todistaa sitä miehuttaa, mutta tällä kertaa meillä on palkintona tuo Risto-Matti Rinne tuosta vierestä. Erittäin kuuma pakkaus. Ja voittaja saa sitten hänet koko illaksi käyttöön, ihan vapaaseen käyttöön. Ja kuulostaa hyvältä. ei muuta kuule, kun 3 lähtee. 1, 2, 3. On tiukkaa vääntöä. Saako välispiikit tähän väliin? Joo, ihan niinku yllättävän kova vastus. En ajatellut tämmöstä ja nyt se pistää niinku ihan saakelin muista. Joo. Mites tää irtoako tää tänään? Kauhea! Kohta tulee jotain miestä vahvempaa housua. Aivan selvästi. On semmonen vääntö päällä. Hyvin menee. Hyvä tsemppi päälle. Kuule, nyt on pallo punaisena. Nyt kannustusjoukot kaikki päälle tähän näin. Mä oon kun ties mikä urheilukouluttaja täällä taustalla. Tässä on mitään järkeä enää. Kyllä nyt ei joka olisi tää miehuskoe. Kyllä Risto-Matti on palkinnon arvoinen aivan suunnattomasti. Ajatelkaa Risto-Mattia alasti teidän kanssa tänä iltana. Oi, oi, nyt tekee paha. Tää ottelu on päättymätön, Miettikää Sylvester Stallone! Miettikää, montaasi kohtaus. Ei! Ratkaisun paikan! Perkele! Ei nyt! Ei mitään! Rööpäri! Lauri on pitänyt missään vaiheessa pöydästä kiinni toisella käydä sinä piit. Onko meillä virallinen? Voitiin, diskattiin, yes! Minä voin tehdä tää semmonen kristillinen tasajako, että molemmat voitti ja molemmat saa Risto-Matin. Jee! Tää on hienoa. Se oli siinä. Kiitoksia kaikille. Toimitus kuittaa urheiluruudusta tai jostain.